No niin, tervetuloa seuraamaan tätä Ransu V-logia. Miksi mun pitää tehdä joku käsiliike aina? Jollakin on tämä, minulla pitää olla ihme liike. Mutta joo, tervetuloa tosiaan seuraamaan Ransu V-logia. Tämä on ensimmäinen varmaan tällainen, missä mä olen ilman, että joku on tässä toinen osapuoli sähläämässä. Tätä oltaisiin muokattu, että täällä on musiikkia taustalla, nyt ainakin kuuluu. Mutta nyt tämän vlogin aiheena vähän sellainen, että mitä te haluatte minun tekevän tänne videoblogeihin, tänne videochannelille. Niin että noita musiikkiaiheista, musiikkipainotteista, se on näitä meidän bändijuttuja, mun omia juttuja, mun reeniä, siitä höpöttelyä ja tällaista, vai sitten jotain, no mitään nuuskatestejä mä en rupea tekemään kumminkaan, että nuuska ei ole kumminkaan mun juttu, plus energiajuomia en rupea testaileen, ne ei ole ihan mun juttu, tälleen, enkä rupea miksikään Marko Boikskaan, että rupea oluita testaa, tai silittelee kaverin kissaa, toikin kuulosti niin kaksimieliseltä. Mutta joo, ei mulla muuta. Mä ajattelin kysyä teiltä, mitä te haluatte, että minä teen. Mikä jos teen tää käsimerkki, kun mä tein äsken? Joo, en tiedä. Olen vähän väsynyt, koska olen reenannut milteinpä koko päivän ja nyt ei muuten varmasti kuvaa kyllä mua. Kuvaiskuvassa mua. En tiedä. Mutta olen vähän väsynyt, ei jaksa sen enempää höpistä, joten laittakaa tuonne, että mitä minä teen. Tai siis mitä minun pitäisi tehdä teille. Vaikea selittää yksi tuollainen pieni juttu. Ei mitään, katsotaan, jos mä huomenna saisin jonkun spontaanisesti vielä tehtyä. Tää oli jännä kokeilu. Erittäin.